Hei, tervetuloa Eduskunnan kirjaston verkkokoulutukseen. Tällä kertaa on aiheena, miten löydän eduskunnan asiakirjoja, eli käydään eduskunnan verkkosivujen hakupalvelujen kautta läpi siitä, miten etsitään valtiopäiväasioita ja valtiopäiväasiakirjoja. Tähän esitykseen liittyvä dia-aineisto löytyy tästä esityksen alapuolelta. Ja voit myös ottaa halutessasi myöhemmin yhteyttä minuun. Minun nimeni on Kristiina Hakala ja toimin eduskunnan kirjastossa eduskuntatiedon johtavana asiantuntijana. Mut lähdetään liikkeelle heti tuosta eduskunnan etusivusta. Eli eduskunnan hakupalvelu löytyy eduskunnan etusivun kautta kohdasta valtiopäiväasiat ja valtiopäiväasiakirjat. Ja siellä vähän alempana kohta haku, valtiopäiväasiat, asiakirjat. Tästä alapuolelta löytyy myös linkki digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen hakuun, josta on koulutus viikon päästä. Tässä lisäksi linkkejä uusimpiin asiakirjoihin, mutta katsotaan tätä sivua aivan tuolta varsinaisen verkkosivun kautta. Eli tässä eduskunnan etusivu www.eduskunta.fi ja sieltä tosiaan otsikosta valtiopäiväasiat ja asiakirjat löytyy kohta haku valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Ja nämä linkit vievät uusimpiin asiakirjoihin, eli nämä on niitä eniten haettuja ja käytettyjä. Ja esimerkiksi jos haluat katsoa edellisen päivän täysistunnon pöytäkirjan, niin näppärimmin ja nopeimmin se löytyy tämän linkin alta. Täällä on myös, avataan tämä sivu ja päästään tähän haun etusivulle. Täällä on valittavana ensin hakualue, eli valitaan valtiopäiväasiat ja asiakirjat, joka tosin on tässä oletuksena. Mutta tämän nuolen alta voitte sitten myöhemmin, jos haluatte etsiä tietoja kansanedustajista, valita hakualueeksi kansanedustajat. Tai jos haluatte etsiä tietoja eduskunnan verkkosivujen sisällöstä, esimerkiksi tiedotteita tai muuta sisältöä, niin valitsette hakualueeksi tämän alimmaisen. Mutta oletuksena siis tämä valtiopäiväasiat, asiakirjat. Ennen kuin lähdetään katsomaan näitä hakuja ja hakusana laatikkohan löytyy sitten tästä alapuolelta, niin vielä ohjeeksi ja tiedoksi, eli täältä löytyy myös linkki hakuohjeisiin ja valtiopäiväasioiden käsittelyvaiheittain sivulle. Ja voisin kertoa siitä hieman tuosta kalvon avulla. Tässä vielä muistiin tänne aineistoon, miten tämä hakualue valitaan, ja tosiaan täältä löytyy sitten nämä hakuohjeet. Ja kurkataan vähän paremmin, mitä siellä hakuohjesivulla on. Eli sieltä löytyy esimerkiksi eduskuntatunnusten lyhenteet. Millään ei aina muista, että mikä lyhenne koskee mitäkin asiakirjatyyppiä, eivätkä kaikki asiakirjatyypit ole edes tuttuja, joten täältä voi käydä kurkkaamassa niitä, ja nämä auttavat sitten siinä haussa. Euroopan unioniin liittyviä lyhenteitä myös, ja sitten esimerkiksi valiokuntien lyhenteet. Täältä löytyy linkki myös eduskuntasanastoon, joka on käyttökelpoinen sanasto. Sinne on kerätty noin 600 eduskuntaan liittyvää termiä. Niistä löytyy määritelmät ja selitteet sekä kielikäännökset. Siellä sanastossa on mukana kaiken kaikkiaan 10 eri kieltä. Ja tämä valtiopäiväasiat käsittelyvaiheittain on hyvin näppärä sivu, jolta voitte etsiä yhden linkin takaa esimerkiksi kaikki asiat, jotka ovat tulossa lähetekeskusteluun tai vaikkapa perustuslakivaliokunnan käsittelyssä olevat asiat tällä hetkellä. Täällä sivulla on myös muita tällaisia valmishakuja,
esimerkiksi kirjallisista kysymyksistä, vaikkapa kysymykset, jotka odottavat vastausta ministeriöstä tai sitten listauksia erilaisissa käsittelyvaiheessa olevista EU-asioista. Tässä kahdella kalvolla aineiston saatavuudesta täällä hakupalvelussa. Tästä on nyt ehkä olennaisinta muistaa se, että täällä palvelussa on niin sanottuja valtiopäiväasioita tuolta 1900-luvun alkupuolelta 1919 lähtien, eli tällaisia asioiden käsittelykokonaisuuksia, joihin on kerätty kaikki siihen asiaan liittyvä keskeinen viitetiedot, eli esimerkiksi asiakirjat, jotka liittyy siihen. Ja katsotaan näitä käsittelytietoja hetken päästä hieman tarkemmin. Ja sitten koko tekstit löytyy pääsääntöisesti vuodesta 1991, mutta kaikkein käytetyimmät tai sanotaanko keskeisimmät asiakirjat, koko tekstit löytyvät vuodesta 1980. Ja sitten on jotakin poikkeuksia, mutta nämä on ne olennaiset. Ja tällä dialla sitten ruotsinkielisen aineiston saatavuus, eli vuodesta 1991. Lähdetään sitten näihin haun perusteihin. Eli haku tehdään siinä hakulaatikossa, tyhjennetyssä laatikossa, eli aina lähdetään liikkeelle sieltä nollasta. Ja sanan katkaisumerkki on tähtimerkki, tuttu monesta muustakin hakupalvelusta, mutta hakua voi katkaista tässä järjestelmässä vain tuosta sanan lopusta. Ja kannattaa siis muistaa kaikki suomen kielen taivutusmuodot niin, että sanan eri muodot tulevat varmasti sinne hakutulokseen mukaan. Ja hakulaatikkoon kirjoitetaan yksi tai useampia hakusanoja. Joskus ei ole olemassa kuin se, tai mielessä kuin se yksi hakusana, ja sitten lähdetään liikkeelle siitä. Ja jos hakusanoja on useita, niin siellä oletuksena on tämä AND-operaattori, eli ja, eli se hakee dokumentteja ja asioita, joissa on esiintynyt nämä molemmat, vaikkapa tässä nyt tämä päästöjen vähentäminen, niin esiintyy nämä molemmat sanat. Haku siis aloitetaan karkealla tasolla, voi olla vain se yksi hakusana, mutta sitten ideana on sen ensimmäisen hakutuloksen jälkeen lähteä tarkentamaan sitä tulosta. Eli ei pidä säikähtää sitä, että hakutuloksia on paljon, vaan lähdetään siellä sivun vasemmalla puolella olevien tarkentimien avulla sitten rajaamaan tulosta sopivammaksi. Ja siellä ihan olennainen ja ylimpänä on tarkentimet valtiopäiväasia ja valtiopäiväasiakirja. Ja näiden ero on nyt sitten tärkeää tietää ja hahmottaa. Tämän linkin takaa pääsette sivulle myöhemmin, kun haluatte tutustua tarkemmin, niin jossa se kerrotaan vähän yksityiskohtaisemmin, mutta idea on se, että valtiopäiväasia tarkoittaa tietyn eduskunnan käsittelyssä olevan asian kokonaisuutta, eli siihen prosessiin on kerätty kaikki siihen liittyvät tietoja ja siihen liittyvät asiakirjat. Ja yksittäinen valtiopäiväasiakirja on sitten todellakin dokumentti, joka liittyy asiaan, ja yhteen asiaan liittyy useita valtiopäiväasiakirjoja. Ja valtiopäiväasiakirja on siis sellainen, jolla asia tulee vireille eduskunnassa tai joka syntyy eduskuntakäsittelyn aikana. Hakulauseketta voi rajata, voi tehdä sellaisia pidempiä hakulausekkeita käyttämällä näitä boolean-operaattoreita and or not, eli ja, tai ja ei tiettyä hakusanaa. Yksi sellainen muistettava asia on myös se, että nämä operaattorit pitää kirjoittaa isoilla kirjaimilla. Muuten ei ole väliä, että kirjoitatteko vaikkapa HE-lyhenteen isoilla tai pienillä kirjaimilla, mutta nämä operaattorit tulee kirjoittaa isolla.
Sitten voitte käyttää täällä hakulauseketta tehdessäni fraasihakua, jolloin haluatte hakea ihan sanotaan vaikka 2-3 sanan tiettyä fraasia niin, että ne hakusanat esiintyvät siinä kyseisessä järjestyksessä. Eli silloin haku kohdistuu vain aineistoihin, joista löytyy se tietty sanajono. Sitten voitte käyttää myös kuvailutietokenttiä. Katsotaan myöhemmin tarkemmin. Eli silloin on kyse metatiedoista ja saadaan heti ensimmäisilläkin hauilla täsmällisempiä tuloksia. Lähdetään liikkeelle siitä, että ei tiedetä asiakirjan tunnusta tai asian tunnusta, vaan meillä on yksittäinen hakusana ja tässä on nyt esimerkkinä varhaiskasvatusta koskevat asiat. Halutaan etsiä niitä koskevia hallituksen esityksiä. Eli tässä on mulla valmiina linkin takana haku, josta päästään nyt sitten tänne hakupalvelun puolelle ja näette, että täällä hakusanakentässä on tämä varhaiskasvatus katkaistuna tuosta uun jälkeen valmiina. Ja sitten kun vieritellään alaspäin, niin huomaatte, että aika paljon on täällä vielä tuloksia, mutta siitä tosiaan ei kannata välittää, vaan lähdetään nyt rajaamaan tätä hakutulosta. Ja täällä näette heti nyt sitten tämän valtiopäiväasian ja asiakirjan, joiden väliltä kannattaa sitten miettiä ja lähteä valitsemaan, että halutaanko hakea niitä kokonaisuuksia vai halutaanko löytää suoraan yksittäinen asiakirja, eli tässä tapauksessa se hallituksen esityksen teksti. Mut valitaan asian kokonaisuus, eli täältä hallituksen esitys, jolloin tämäkin numero jo heti kertoo, että hakutulokseen jää enää 45 tulosta. No, nyt me voidaan lajitella tätä. Oletuksena on relevanssius, mutta tämän nuolen alta voidaan sitten katsoa ja järjestää tämä hakutulos aikajärjestykseen, esimerkiksi kohdasta eduskuntatunnus laskeva. Tällöin uusin hallituksen esitys on tässä ylimpänä. Ja sitten jos halutaan, että tai tulee ajatus, että haluankin katsoa vain näiden kuluvien valtiopäivien asioita, niin rajataan edelleen tarkentimesta valtiopäivät ja valitaan vuosi 2022, jolloin tulokseen jää enää 9 osumaa. Ja tätä hakutulosta kun katsoo, niin tässä tietysti kerrotaan, mistä esityksestä on kyse, ja täältä näette myös, että nyt ollaan katsomassa tosiaankin käsittelytietoja, näitä asiakokonaisuuksia. Ja täällä etupuolella on tällainen laatikkosymboli, joka myös kertoo sen, että tässä on käsittelytieto-osuma. Eli se nyt kuvatkoon sitten jonkun muista arkistolaatikkoa, johon on kerätty kaikki tähän hallituksen esitykseen liittyvä aineisto ja tiedot. Eli tällä tavalla on saatu 9 tulosta ja nämä on jo helppo sitten käydä tässä ruudulla läpi. Sitten voidaan yhdistellä useita hakusanoja. Tässä on nyt esimerkkinä haku perhevapaista ja kuten varmaan muistatte itsekin ja huomaatte, niin siihen liittyy monia eri termejä, jotka kuitenkin liittyvät samaan kokonaisuuteen. Niin tällä hakutuloksella saadaan nyt sitten tulos, jossa esiintyy jokin näistä sanoista, eli siellä on tuo OR-operaattori tuolla välissä. Ja sen jälkeen voidaan sitten taas lähteä tarkentamaan lisää samalla tavalla kuin äsken. Sitten tässä alempana on fraasihakuesimerkki, eli tällä haulla saadaan aineistosta esiin sellaiset asiakirjat, joissa esiintyy tällainen fraasi, eli sanat on tässä tietyssä järjestyksessä. Näitä voitte sitten tosiaan kokeilla myöhemmin itse, en lähde tässä kaikkia näitä esimerkkejä avaamaan. Tässä myös muistiin kuvakaappaus tuosta hausta, jos se sitten vähän taas palauttaa muistiin myöhemmin tarkemmin.
Sitten tässä on kahdella dialla nämä haun tarkentimet, eli ne mahdollisuudet, anteeksi, vaihtoehdot, joita voidaan käyttää, kun tarkennetaan sitä tulosta. Eli äsken käytettiin jo tätä valtiopäiväasiaa ja asiakirjaa ja myös valtiopäivävuotta, eli voidaan rajata tiettyyn valtiopäivävuoteen. Täältä ei voi tarkentaa vaalikauteen, se pitää tehdä tuon hakulausekkeen avulla ja siitä kohta esimerkki. Mutta voidaan myös rajata asiasanoihin, eli valita sieltä tietty asiasana, joka kertoo sitten jo paljon, eli se asia on kuvattu tällä tietyllä asiasanalla, jolloin se on varmasti ihan relevantti osuma, eikä vaan niin, että se hakusana esiintyy yhden kerran vaikkapa siellä asiakirjan tekstissä. Sitten on tarkentimia, jotka liittyvät kansanedustajiin, eli toimijatarkentimella voidaan rajata kansanedustajan valtiopäivätoimiin, hänen tekemiinsä aloitteisiin ja kysymyksiin. Puhujatarkentimella puolestaan puheenvuoroihin, eli haetaan tietyn edustajan puheita. Voidaan myös tarkentaa puheenvuorotyyppiin. Ja puhujan rinnalla on allekirjoittaneet, eli voidaan tarkentaa nimenomaan sen mukaan, että onko kansanedustaja ollut ensimmäinen allekirjoittaja vai ollut sitten mukana allekirjoittamassa tätä jonkun toisen alun perin tekemää aloitetta. Ja siellä tarkentimien alla, jos niitä erilaisia tarkennin tyyppejä on useita, niin siellä näkyi äskenkin jo se näytä enemmän, näytä vähemmän. Eli nuolen alta päästään kasvattamaan sitä listaa. No sitten päästään näihin asiakirjan numerolla hakuihin. Eli jos on tiedossa asiakirjan numero, niin silloin on tietysti näppärää ja helppoa hakea sillä. Ja tässä on nyt kolme eri tapaa, ja aina riippuen tavasta se osuma, ensimmäinen hakutulos on heti ensimmäisellä haulla täsmällisempi. Jos kirjoitetaan ihan suoraan vaan sen hallituksen esityksen numero tai mikä tahansa muu asiakirjan numero, täällä on muita esimerkkejä, riippuen ihan siitä, mitä olette etsimässä, niin tehdään tuosta tuo haku. Eli kirjoitetaan vaan suoraan kaikki ne välilyönteineen tänne hakualueelle se asiakirjan numero. Ja nähdään, että tuloksi on silti melkein 3000, mutta sitten huomaatte myös, täällä lukee hakunosto ja sen kyseisen HE-numero. Eli hakukone on kuitenkin älykäs ja etsii tähän ylimmäksi juuri sen HE:n, mitä ollaan etsimässä. Ja tässä on nyt 3 osumaa. Ensimmäinen on se käsittelytietosivun osuma. Ja sitten on 2 dokumenttiin asiakirjaa vievää osumaa. Eli toinen on PDF-muodossa ja toinen on ASPX-muodossa. Täällä niillekin omat symbolit. Ja ei tarvitse välttämättä nyt sitten tämän enempää rajata, mutta jos rajataan tänne hallituksen esitykseen, niin silloin tietysti saadaan sitten nimenomaan tämä kyseinen HE. No sitten täällä oli toinen esimerkki. Numero on kirjoitettu fraasimerkkien sisään. Eli silloin hakukone hakee taas tätä tiettyä merkkijonoa ja tulos on vähäisempi, mutta edelleen täällä on ylimpänä tämä, mitä ollaan haettu, on sen käsittelytieto-osuma ja itse asiassa sitten näette täältä tarkentimesta, että täällä on vain 1 esitys, eli jos valitsette sen, niin se on se haettu, sen käsittelytiedot, koska rajattiin asioihin. Peruutan nyt tuosta tuohon edelliselle sivulle. Ja nyt kun mietitte, että mitä nämä valtiopäiväasiakirjat sitten on, niin nämä on sellaisia, jotka liittyvät tuohon
HE:hen 146/2017 jollain tavalla. Siellä löytyy esimerkiksi tästä asiasta pidetyt puheenvuorot tai asiantuntijalausunnot, jotka on annettu tähän asiaan liittyen valiokunnissa, tai vaikkapa sitten muita hallituksen esityksiä, eli ilmeisesti on hallituksen esityksiä, joissa viitataan tähän haettuun esitykseen ja niin edelleen. Eli täältä voitte katsoa läpi, mitä kaikkia asiakirjoja tähän asiaan liittyy. No sitten oli vielä kolmas tapa, jossa on käytetty nyt tällaista kuvailutietokenttää. Ja tämä eduskuntatunnus on sellainen kuvailutieto, joka on ehkä sellainen, että jos jotain tästä koulutuksesta jää nyt mieleen, niin toivottavasti tämä tunnus, koska se auttaa tosiaan tekemään tällaisia täsmähakuja tietystä asiakirjasta. Eli kirjoitetaan eduskuntatunnus kaksoispiste ja siihen fraasien sisään se asiakirjan numero. Ja nyt huomaatte, että hakutulokseen ei tule mitään muuta kuin se kyseinen asiakirja. Siellä on se käsittelytietosivu ja se näkyy myös täällä. Ja sitten siellä on kaksi asiakirjaa, eli ne kaksi eri muotoa tästä hallituksen esityksen tekstistä. Eli tällä tavalla voidaan tehdä tällainen täsmähaku. Ja tässä vielä kuvakaappauksena muistiin tämä hakun nostosivu. Siinä on tosiaan vielä tuollainen pystyviiva, mikä tulee siihen kyseisen HE:n tai asiakirjan viereen. Sitten mennään tähän käsittelytietosivuun, eli mitä se sisältää. Siellä on siis kronologisesti järjestettynä siihen asiaan liittyvät tiedot. Ja sinne on lisätty myös näitä tähän asiaan liittyviä asiakirjoja. Ja katsotaan se suoraan tuosta esimerkin avulla. Eli tässä on nyt pari vuoden takaa hallituksen esitys, joka on jo hyväksytty muutettuna, eli tämän käsittely on päättynyt, jolloin on nostettu tähän ylös yhteenveto, eli tieto tosiaan hyväksymisestä. Sitten on nostettu keskeiset asiakirjat, eli sieltä löytyy se hallituksen esityksen teksti, valiokuntamietinnöt, jotka on tähän asiaan annettu, eli siellä on ollut mietinnön antava talousvaliokunta, ja sitten on lausuntoon tullut myös perustuslakivaliokunnalta. Ja sitten täältä löytyy vielä tämä eduskunnan vastaus ja linkit valiokuntien asiantuntijalausuntoihin. Nämä siis silloin, kun asia on loppuun käsitelty. Muussa tapauksessa sitten, ja tietysti tai vielä jäi käsittelemättä, että toki tähän tulee sitten vielä nämä hyväksytyt päätökset, eli täällä on lopullisen säädöksen numero ja linkki, joka vie Finlexiin. Eli Finlexistä löytyy sitten se lopullinen teksti. Ja näitähän voi olla sitten useita, näitä voi olla kymmeniäkin, tässä tapauksessa kolmea säädöstä on muutettu. Ja tämän jälkeen sitten alkaa tämä kronologia, eli täältä voidaan sitten katsoa, koska esitys on annettu, ja tänne väleihin sitten lisätty aina sitä kohtaa koskeva dokumentti, asiakirja. Sitten lähetekeskustelu ja linkki pöytäkirjaan, samoin sitten ensimmäinen ja toinen käsittely ja linkit pöytäkirjoihin. Ja pöytäkirjojen kohdalta löytyy sitten linkit äänestyksiin, jos niitä on täysistunnossa ollut. Tähän liittyen sellainen asia, että useasti ajatellaan, että äänestyksiä on paljon, mutta loppujen lopuksi äänestyksiä on vain noin ehkä 15% asioiden käsittelyä. Eli muissa sitten saadaan se yksimielisyys jo siellä valiokuntavaiheessa ja täysistunnossa ei enää tarvitse äänestää.
Toinen asia, mikä on hyvä muistaa, on se, että kun asia on valmis valiokunnasta, eli on syntynyt valiokunnan mietintö, niin se on täällä ensimmäisen ja toisen käsittelyn pohjana, ei suinkaan enää se hallituksen esitys. Eli mietintö on keskeinen dokumentti siinä kohtaa. Sitten täällä vielä on tämä eduskunnan vastaus, ja sen jälkeen poiketen nyt kronologiasta, niin valiokuntakäsittely tulee tänne loppuun, ja täällä sitten riippuen siitä monesta, kun valiokunnassa asia on ollut, niin nuolten kautta päästään sitten katsomaan tarkemmin, mitä eri kokouksissa on tapahtunut. Eli täältä ei suinkaan löydy mitään koko pöytäkirjoja niin kuin täysistunnoista, vaan nämä on päätöspöytäkirjoja. Ja tästä käsittelytietosivulta löytyy sitten paljon tietoa siitä, että ketä asiantuntija on kuultu ja miten tämä on ajallisesti edistynyt. Ja täältä sitten nähdään jo näitä vaiheitakin, että täällä on jo käyty yleiskeskustelu ja hyväksytty luonnos ja sitten lopullinen päätös. Asiaa kuvaavat asiasanat on ihan täällä lopussa ja täällä vielä uudelleen sitten nämä valiokuntien asiantuntijalausunnot, jotka löytyy vuodesta 2015 lähtien näistä käsittelytiedoista. Eli aiemmat ei ole verkkoversioina ja verkosta saatavilla, 2015 vanhemmat. Ja niitä vanhempia asiantuntijalausuntoja te voitte pyytää tarvittaessa eduskunnan arkistosta. Ja vielä sen verran sitten näistä valiokunnassa syntyvistä mietinnöistä ja lausunnoista. Se, että olen tästä näköjään dialta unohtunut mietinnöt ja lausunnot, että ne tulevat julkisiksi ja verkkoon seuraavana päivänä siitä, kun valiokunnan lausunto tai mietintö on julkaistu. Ei siis ennen sitä, ei ole saatavilla luonnoksia, ne eivät ole vielä julkisia. Mutta tosiaan 2015 lähtien nämä kirjallisena jätetyt asiantuntijalausunnot on täällä verkossa liitettynä näihin käsittelytietoihin ja vanhempia sitten eduskunnan arkistosta. Äänestyksiä voi myös hakea esimerkiksi fraasimerkkien avulla hakemalla tietyn HE:n käsittelytiedot ja siellä on tarkemmin äänestys. Se on siellä ihan alimpana. Sieltä voidaan sitten ottaa ne äänestykset esiin. Ja helppoa käynnissä olevan istunnon ja menossa olevan istunnon tulokset saa nopeasti tällaiselta päivittyvältä täysistuntopöytäkirjan sivulta, johon ne lisätään sitten ne äänestystiedot heti. Mutta jos etsii vanhempia äänestyksiä, niin ne ovat sitten tällaista tiettyä muotoa. Sen voi sen hakulausekkeen, anteeksi, tämän URL-osoitteen voi myös muodostaa tällä tietyllä säännöllä. Ja äänestystulossivu näyttää tältä, eli siellä on ensin tämä ja ei tyhjiä poissa asetelma, mutta voi sitten valita myös äänestystuloksen esimerkiksi eduskuntaryhmittäin tai kansanedustajittain tai vaalipiireittäin tai sukupuolen mukaan. Sitten voi siinä hakulausekkeeseen tehdä myös sellaisen muotoilun, että haetaan tietyn ajan mukaan. Eli sieltä tarkentamalla pysty katsomaan vain yhdet valtiopäivät kerrallaan, mutta voidaan hakulausekkeeseen sitten kirjoittaa tällainen vähän pitkähkö, mutta kuitenkin ihan looginen lauseke, jossa tässä ensimmäisessä esimerkiksi voidaan hakea kotihoitoa koskevia asioita viime vaalikaudelta, eli vuosilta 2015-2018. Tai voidaan hakea vaikkapa siirtolaisuutta koskevia pöytäkirjoja tältä vaalikaudelta, eli vuodesta 2019 lähtien. Eli vaatii vähän pidemmän
merkkijonon, mutta tällä tavalla saatte heti hakutulokseen aikarajauksen. Sitten mennään kansanedustajien puheenvuoroihin ja toimiin. Eli puheenvuoroja voidaan hakea esimerkiksi niin, että haetaan ensin tietystä aiheesta. Tässä on esimerkkinä lapsen huolto. Ja lähdetään sitten sen jälkeen tarkentamaan taas tätä tulosta. Eli tarkennetaan nyt asiakirjan mukaan puheenvuoroihin. Ja nyt tuloksessa on siis vain puheenvuoroja, ja nyt voidaan vielä tarkentaa sitten tiettyyn puhujaan. Eli voidaan täältä valita, että ketä haettiin, vaikkapa Eva-Johanna Elorannan puheita. Ja kun ne tarkennetaan vielä tuosta, niin jää hakutulokseksi 4 puheenvuoroa, jotka hän on pitänyt aiheesta lapsen huolto. Sitten voidaan hakea suoraan tällä kuvailutiedolla eduskuntatunnus 2.puh, eli puheenvuorojen lyhenne. Ja voidaan esimerkiksi katsoa vaikkapa, ketkä ovat eniten puhuneet näillä valtiopäivillä. Eli valitaan täältä kuvailutiedossa, kun käytettiin sitä puh, niin nyt on suoraan enää jäljellä puheenvuorot, ja kun valitaan valtiopäivistä kuluvat valtiopäivät, ja sitten avataan tämä puhujat tarkemmin, niin nähdään, että edustaja Mäkelä on pitänyt eniten puheenvuoroja. Ja samalla tavalla voidaan sitten katsoa koko vaalikaudelta eniten puhuneet. Hakulausekkeeseen voi sitten laittaa tämän aikatarkentimen tähän, eli valtiopäivät on suurempi tai yhtä suuri kuin 2019. Tai sitten voitte hakea puheenvuoroja joihin jostain tietystä aiheesta tai kirjoittamalla siihen vaikkapa sit fraasin, eli tällä hakulausekkeella saisi puheenvuoroja, joissa esiintyy fraasi muunneltua totuutta. No sitten jos lähdetään suoraan hakemaan tietyn edustajan puheita, niin tässä on esimerkkinä Timo Heinosen puheet ja haulla puhuja. Tuossa muutamalla dialla hetken päästä on kerrottu kaikki nämä tällaiset kuvailutiedot, joita voidaan käyttää. Eli eduskuntatunnus oli se, mitä tuossa aiemmin käytin, ja nyt on tällainen kuvailutieto kuin puhuja. Laitetaan edustajan nimi fraasimerkkien sisään, ja nyt kun katsotaan täältä ensimmäisenä, vaikka varmistetaan, niin täällä puhujan alla on nyt vain Timo Heinonen. Ja nyt voidaan sitten vielä tarkentaa, etsiä vaikkapa hänen pitämiään ryhmäpuheenvuoroja. Eli tuolta kun tarkennetaan ryhmäpuheenvuoroihin, niin saadaan 12 osumaa, eli näin monta ryhmäpuheenvuoroa tämä kyseinen edustaja on pitänyt. Voidaan sitten myös yhdistää siihen hakulausekkeeseen joku tietty aihe, eli mitä kotitalousvähennykseen liittyviä puheita esimerkiksi löytyy Timo Heinoselta. Siellä kansanedustajahan puolella, kun etsitään Timo Heinosen tiedot, niin sielläkin on linkki kansanedustajan toimiin ja puheisiin, eli sitä kautta voidaan myös yhdellä klikkauksella saada ne esiin. Mutta tämä koskee vain istuvia, eli nykyisiä kansanedustajia. Sitten on toimien haku samalla idealla, eli silloin kuvailutietona on toimija, eli voidaan hakea suoraan tällaisella haulla. Toki näitä hakuja voidaan tehdä ihan niinkin, että kirjoitetaan sinne hakulausekkeeseen vain Heinonen Timo,
mutta silloin täytyy sitten tarkennella vähän enemmän. Tästä jos kurkataan tämä haku, niin saadaan taas tuloksia. Hän on tehnyt kaiken kaikkiaan yli 300 kirjallista kysymystä ja 31 lakialoitteita ja vielä muitakin aloitteita. Mutta sitten voidaan katsoa esimerkiksi täältä, kuinka monessa hän on ollut ensimmäinen allekirjoittaja, eli näin monessa. Tai itse asiassa voidaan valita ensin, otetaan ne kirjalliset kysymykset ja sen jälkeen sitten allekirjoittaneet, niin kaiken kaikkiaan heidän on ollut mukana allekirjoittamassa yli 300 kirjallista kysymystä, mutta ensimmäinen allekirjoittaja hän on ollut sitten reilussa 200. Ja jos halutaan taas tarkentaa esimerkiksi vähän uudempiin, niin valitaan sitten tuolta tuo vuosi 2002, eli nykyiset valtiopäivät. Ja lajittelu tosiaan mukana näissä kaikissa, kuten siellä ensimmäisissä hakuesimerkkeissä katsottiin. Täällä on sitten näitä lisähakuesimerkkejä, joita voitte halutessanne myöhemmin katsoa. Ja tässä lisää ihan näppäriä hakutapoja, esimerkiksi jos halutaan tietyn eduskuntaryhmän edustajien tekemiä aloitteita ja puheita, niin se onnistuu tällaisella kuvailutiedolla, mutta nämä useat kuvailutiedot ovat sellaisia, joita voi käyttää vasta vuodesta 2015 lähtien, mikä oli siis edellisen eduskunnan verkkosivu-uudistuksen ajankohta, ja silloin samalla rakennettiin tämä nykyinen hakupalvelu, jota tässä käydään läpi. Tässä on nyt sitten kerrottu kolmella dialla näitä kuvailutietomahdollisuuksia, eli ollaan käytetty jo eduskuntatunnusta ja myös se valtiopäivä vuosi voidaan siinä hakulausekkeeseen kirjoittaa, mutta toinen vaihtoehto on tehdä se rajaaminen sitten vasta hakutuloksen jälkeen. Tämä kuitenkin hyvä esimerkki myös siitä, että nämä kuvailutietokentät pitää kirjoittaa ilman skandeja, eli esimerkiksi tässä valtiopäivät. Sitten täällä on tämä toimija, puhuja. Puheenvuorotyyppiä voidaan käyttää. Asiasanoja. Tai voidaan hakea esimerkiksi säädösnumerolla. Tämäkin valitettavasti kyllä onnistuu vasta vuodesta 2015 lähtien, vaikka tämä on erittäin keskeinen hakutarve valtiopäiväasiakirjoista ja asioista, koska hyvin usein etsitään tietyn säädöksen vanhankin niitä käsittelyaineistoja, eli mikä HE on ollut sen tietyn säädöksen takana tai mikä mietintö. Mutta näitä kaikkia, mitä tässä kolmella dialla on, niin voitte siis käyttää. Kansalaisaloitteet otin tähän myös mukaan, koska niitä usein kysytään. Eli voitte silloin kirjoittaa hakulausekkeeseen vain tuon kansalaisaloite. Mutta sellainen asia, jota ei oikeastaan voi tietää muuta kuin, että sen on kuullut, on se, että tällä haulla sitten pitää kuitenkin tämä tarkennus tehdä kahteen eri kohtaan. Eli siellä on kansalaisaloitteet, jotka on saanut oman tunnuksen KAA myöskin tuolloin 2015, mutta sitä ennen ehdittiin antaa jo 6 kansalaisaloitetta, eli 2013 lähtien niitä on voinut antaa. Ja silloin, kun niillä ei vielä ollut omaa asiakirjatunnusta, ne olivat tunnuksella M, niin kuin muu asia. Mutta oikeastaan tämän otsikkolinkin kautta avautuvan sivun haluan teille näyttää, koska tällä sivulla on kerrottuna tietysti kansalaisaloitteesta lisää, mutta sitten täällä on tällainen taulukko, päivittyvä taulukko, joka
kertoo, mitkä kaikki kansalaisaloitteet on eduskunnalle annettu ja miten niille on käynyt. Eli onko hylätty, hyväksytty muutettuna tai hyväksytty kokonaisuudessaan. Ja täältä voitte sitten näistä sarakkeista esimerkiksi lajitella sitä taulukkoa sen mukaan. Eli täältä oikealta ylhäältä voitte sitten näitä sivuja vieritellä ja täällä näkyy sitten jo hylättyjä. Alussa oli niitä kesken, käsittely on kesken ja täältä löytyy lopusta sitten jo hyväksyttyjäkin. On tosiaan järjestetty tämän sarakkeen mukaan, niin täältä löytyy sitten niitä aloitteita, jotka on hyväksytty. Tuossa alussa mainitsin, että sieltä hakualueelta voidaan hakupalvelun etusivulta hakualueeksi voidaan valita kansanedustajat haku silloin, kun halutaan etsiä kansanedustajatietoja. Eli täältä hakualueena on valittuna se kansanedustajat. Ja silloin voidaan sitten hakea kansanedustajatietoja ja niitä voidaan suoraan ilman, että tekee edes mitään hakua. Voidaan hakea siis tietyn edustajan tietoja, mutta jos ei hae tiettyä, niin voidaan sitten lähteä suoraan rajaamaan, eli rajata vaikkapa nykyisiin edustajiin ja voidaan sitten vielä rajata eduskuntaryhmän, vaalipiirin tai sukupuolen mukaan. Ja näytän tästä nyt sitten ensimmäisen osuman mukaan, eli täältä löytyy kansanedustajasta näitä perustietoja, minkä puolueen edustaja hän on, mistä vaalipiiristä, missä toimielimissä hän on, avustajatiedot ja sitten vielä täältä alempaa päättyneet jäsenyydet ja eduskuntatehtävät. Ja tämä on se, mihin viittasin tuossa aiemmin, että myös edustajatietojen kautta voidaan katsoa nämä kyseisen edustajan tekemät toimet ja puheet, mutta tosiaan koskee vain näitä nykyisiä edustajia. Ja sitten vielä tarkemmin edustajan CV-tietoja ja edustajan sidonnaisuudet. Ja sitten kannattaa tutustua myös eduskunnan verkkosivuilla sivuun kansanedustajat. Eli täällä välilehti kansanedustajat, jossa on tietoa, muun muassa tilastoja ja istumajärjestys. Ja voi lajitella edustajia eri tavoin. Ja täältä löytyy myös edustajien kuvat. Tilastoja ja raportteja löytyy myös eduskunnan verkkosivujen kautta, eli nämä ei liity enää sinne hakupalveluun, mutta halusin nyt noiden kansanedustajatietojen lisäksi ottaa nämäkin tähän mukaan, koska niitä usein kysytään. Eli valtiopäiväasioista löytyy tilastotietoja. Erilaisia. Ja vanhoiltakin valtiopäiviltä ja vaalikausilta. Ja sitten kansanedustajista tilastoja ja raportteja. Esimerkiksi muutokset eduskunnan kokoonpanossa tai ikärakenne, sukupuolijakauma, ryhmien voimasuhteet. Nämä on sellaisia usein kysyttyjä asioita. Ja vielä uusimmista asioista. Eli näytin silloin alussa siellä ylhäällä ennen sitä hakupalvelun linkkiä. Ja voidaan siihen vielä palatakin. Niin tosiaan tässä on linkit uusimpiin keskeisiin asiakirjoihin. Ja tässä uusimmat päästään sitten katsomaan
kaikki asiakirjatyypit listausta, josta voidaan valita sitten sellaisia, mitkä ei nyt ole näitä tähän nostettuja. Ja sitten siellä eduskunnan sivulla on myös tämä välilehti valtiopäiväasiat, jossa myös listattuna sinne vasempaan reunaan kaikki asiakirjatyypit. Ja vielä uusia löytyy myös valiokuntien sivuilta, eli jokaisen valiokunnan omilla sivuilla on listaukset kyseisen valiokunnan antamista uusimmista mietinnöistä ja lausunnoista. Eli tässä nämä diat ja aineisto tosiaan löytyy tästä saman tämän videon yhteydestä. Ja voi myös pyytää ja kysyä lisää minulta sähköpostitse. Ja voitte antaa myös palautetta. Joko suoraan minulle voi lähettää sähköpostia tai sitten voi käyttää tämä eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomaketta. Ja jos tulee haasteita ja kysymyksiä, niin voitte aina ottaa yhteyttä myös täällä tämän haun suhteen eduskunnan kirjaston tietopalveluun. Osoite näkyy myös siihen tässä. Ja vielä muistutuksena, että viikon päästä tätä koulutusta täydentää Päivi Erkkilän pitämä koulutus digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen hakutoiminnoista. Kiitoksia.